Tuossa huoltoasema. Mä en tiedä tarkemmin. Se on saanut nyt lämpövalvoa. Ei voi enää muita maiksi. Tää on typerää. Tää on todella typerää. Jep. No niin, Ester, kerrokas mitä tää Auto kosahti. Me ollaan toisen auton kyydissä. Saadaan kyytiä. Kaikki on tosi paljon paremmin. Täällä on ilmastointi. Täällä on ilmastointi. Hieman ahdasta, mutta se ei oo mitään. Se ei haittaa. Tällä hetkellä yhtään mitään. Eikö mulla tässä oikein muuta? Hyvä meininki. Haluatko kertoa, mitä tapahtuu? Kello on 3.21. Me ollaan nyt kävelemässä majoitukselle. Tässä on ollut vaikka mitä ongelmia, mutta kaikki ollaan selvitetty ystävyyden voimalla. No, ei muuta. Haluatteko te sanoa terveiset meidän road moville? 30 taksista, come on boy. Mitä tapahtuu? Me ollaan taksissa. Matkalla Tampereelle ja olemme ajoissa. Olemme ajoissa. Kaikki hyvin. Elämä voittaa. Ja tiedätkö mikä erityisesti voittaa? No. Ystävyys. Ja ystävyys voittaa. Keikka on 10 minuutin päästä. Keikka itse 10 minuutin päästä. Otetaan uudestaan. Muusikkolasit. Kalliit. Oota Venä, tehdään semmonen, että sun silmät näyttää pieneltä. Oota Venä, laita. Oota Venä. Rakasti minua, sinä kirjoitit. Tää on tämmönen matala sänky. Maanläheinen. Maanläheinen. Pysyy nöyränä. Pysyy nöyränä. Tein vaan vahingossa, kun kusin nousis päähän Omena hotellissa Jyväskylässä. Me ollaan vähän myöhässä. Ehkä. Mikä sun meininki on? Esteri alusta lainatakseni. Niin kuin alalla sanotaan. Perseeni mun. Missä me ollaan tällä kertaa? No mä annan vihjeet. Tossa on vesi, tossa on höyrylaiva, tuolla taivas. Siitä voit päätellä paljonkin. Leveyssuunnasta en kerro mitään. 1 pisteen vihje. Me ollaan Kainuussa. Se on vähän vaaran tunnetta tässä.
Mikä se viimeinen biisi on? On kaikki sulle. Isot housut. Tilannepäivitys. Missä me ollaan? Pitbull Hotel Room. Service. On mukava huoltoasema. Oletteko koskaan ratsastanut keppihevosia? Wow. Oon treenannut yksinäisillä vuorilla ratsastamista 10 vuotta ja nyt katsotaan mihin mä pystyn. Tällä hetkellä ollaan lautassa. Vastalla inkouseen. Niin jos tuulis niin paljon. Mikä on päivän meininki? Päivän meininki on saari. Saari. Valhalla. Kyllä tää. Vittu missattiin. Ei. Oispa päässä? Valhalla. Ole siellä paikalla. Cut the camera. Melkein alas niin tässä. Seuraavaksi tänne lavalle astelee... Tää on vähän häiritsevä tää kaiku. Tänne lavalle astelee Orvokki, joka on ollut tänä vuonna muun muassa Teosto-palkinnon voittajaehdokkaana. Kansa ylistää, kriitikot ylistää. Eiköhän toivoteta, kello taitaa olla sen verran, että eiköhän toivoteta upea Orvokki tänne kokoonpanonsa kanssa. Antakaa ääntä Orvokille. Let's go! Go first! Tää jengi, nää tyypit. Tää jengi. Fortnite-tanssin jälkeistä toipumista. Mä oon valmis. Ja mitä vittu te kuunnelette? Mennään jo pois teille. 2 miljardia maitohappobakteeria. Anteeksi, mulla ei pitänyt tuoda salaattia eikä ketsupia. Mitä tuli niinku majoneesi. Mä laittais sulle pienen snäkkiloutasen tuohon. Mulla riittää kurkku ja porkkana. Mä rakastan kurkkaa ja porkkaa. You wouldn't last an hour in the asylum and they raised me. Kohta se putuu saleen. Me odotetaan. No niin, Helttari! Mikä sais olla? Audio. 8053. Joo, se ei oo vielä valmis, mutta ei kuulu kuule vaan. Missä me ollaan? Olemme Triplan pihalla. Tämä on viimeinen etappi. Reissu takana. Ja on sellaiset fiilikset. 3 sanaa kuvailemaan tätä reissua. Tätä reissua. Mukava ensinnäkin. Toiseksi Hesburger. Lempiadjektiivini. Hesburger. Kolmanneksi kaistapäinen. Hyvää yötä!